Siis hyvää iltaa kaikille ja ihan kun olette tulleet. Minä olen Riitta-Liisa Rydenfelt ja olen Melodonian puheenjohtaja. Tämä näyttää siltä, että tuo 70-luvun musiikki on valloittanut yleisön, ennen kuin te tiedätte edes mitään tulossa tänä iltana. Ja se on ihan oikeasti niin, että sieltä löytyy niin ihan ihanaa musaa. Se on sitä minunkin nuoruuden musiikkia ja varmaan monelle kuulijalle myöskin. Nyt tänä iltana me saamme kuulla semmoista, mitä rajayhteistyö täällä rajalla, mistä meidät oikein on tehty. Ja tässä tulee tämä meidän hieno kaarti. Ensinnäkin Sveffi, Kings and Queens. Tervetuloa, velkommen! Ja sitten tietenkin meidän Tornion omat Melodonnat johtajana Tarja Vankala. Tervetuloa, velkommen! Konsertti on saanut nimekseen If You Love the 70s. It's show time. Thank you.
Niin, ja sitten meillä on vuorossa Svekin oppilaiden esityksiä. Täällä on näitä solistisella linjalla olevia oppilaita. Yksi näistä on kyllä jäänyt pois, eli Emily ei ole tuota Sunshine of Your Love, mutta muut esitykset tulevat. Tervetuloa. Thank you.
Matias Olofsson, Matias Olofsson,
Vi vill ge er lite blommor. Alla får inte, tyvärr. Men. Det är för alla som spelar det här. Mutta ne toimivat suuresti.
antaa voimaa, neuvoo, vaatii ja on aina se henkilö, joka saa meidät syttymään. Ja se laulu siellä musiikissa ja vissiin tuossa tempossa ja vähän tuossa tanssissakin. Että tätä Arjalle kauheasti kiitoksia meiltä kaikilta. Ja sitten ihan vielä loppuun, ennen kuin päästetään teidät kotiin matkalle, että saadaan kaikki voimaa. On voimissa. Kiitos ja hyvää iltaa.